Jaha, se on moro. Ollaan kuule pyöräilyhommissa Suonenjoella. Tosin tämä merkkitielle viittaa, että ollaan ratsastuspolulla, mutta tietääkseni ollaan pyöräilemässä kuitenkin. Tuossa on nätti tommonen pikkunen suo. Lähetään tuonne päin sitten. Kuivia polkuja mäkiä ylöspäin. Täällähän on todella paljon tämmöistä kuivaa mäntykangasta pääosin tämä maasta. Aloittelijalle ja tämmöiselle kuntopolkijalle niin aivan loistavia reittiä on. Ja näitä menee täällä paljon. Mäkin en tiedä onko latupohjaa tämä, mutta näitäkin menee sitten pitkin poikin täällä kyllä. On varaa valita missä ajelee. On laavuja löytyy ja vaikka mitä. Tuolla on taustalla kuuluisa Suonenjoen onkilampi. Tuolla on ampumarata. Aikanaan ilmeisesti ammuttu tuonne Onkilammelle päin ja sinne on sitten lyijyä tullut niin paljon, että se on saastunut koko lampi. Ja muutamia joutseniakin kuulemma olisi kuollut tuo saastuneen lammen takia, mutta tiedäpä näistä. Paake kuuluu nytkin tuolta ampumaradalta. Tässäkin oikein nättiä tämmöistä hiekkapätkää mennään. Kappeita polkua, ei oo juuria, ei hirveämmin kiviä. Kylläpä on nätti ottaa vaikka vähän vauhtiakin tuossa. Nyt mennään rauhassa kun on puhelin kädessä. Ei olla metässä sitten. Siinäpä vähän reittikarttaa missä on. Onkilampi, Suonenjoki, Simolan vuori. Raatmaa nyt ollaan. Tuolla ajetaan tuonne Kukkuran laavulla käyvää ja tuolla tuonne Onkilammelle. Hetkinen. Pololammelle mennään sitten. Tuossa. Joo, eiku tuossa on se Palolampi, missä on sitten laavuja, vessat ja kaikki. Sitten mennään tuolta takaisin parkkipaikalle. Tässä on aika jyrkkä mäki. Ei nyt näytä tietysti koiralle mentää. On jyrkkä rinne tuossa ihan vieressä.
Sähköpyörällä mennään, että heilahtaa. Koomupyörällä voi olla hikinen paikka. Vähän HK Karlosta. Karlokset alkas olla. Otetaanpa maistiaiset. Karlos testissä. Ja hyvän makuun. Pikkusen semmonen chorizon tyyppinen, mutta ei tulinen kuitenkaan. Sanoin, että on 3,5/5. Sitten onkin vähän erilaista maisemaa. Hiekkaa piisaa, en tiedä minnekä ne tuota ajaa. Palolammen laavu. Mukavan pikku lammenrannalla tässä. Löytyy vähän penkkiä ja pöytää. Uusia puoliiteliä. Suotakin löytyy tuolta. Tää on hyvä paikka, mutta tässä aika usein on sitten väkkeä kyllä. Tuo Kukkuran laavu on paljon hiljaisempi, siellä ei useinkaan ole porukkaa. Nyt meni muutama pyörä siitä kyllä ohi, mutta hyvin usein saa olla siellä ihan rauhassa. Hörpätään kahvit. Vähän patukkaa tuosta vielä. Kyllähän se aina kehtuuttaa tälle arki-iltana lähteä pyöräilemään, mutta kannattaa se vaan lähteä vaikka kuinka väsyttäisi. Onhan siellä nyt vaan hienoa. Kyllä keli.